Huhhuh. Oliko vika spinni? Kyllä, se on viimeinen spinni. Kyllä, kyllä. Joo, joo. Viimeinen spinni. Nyt raffoa. 15 euroa tuli. Otettiin täällä depolla siis äsken, niin viimeisellä spinnillä tuli linjaa noita lintuja. Ei kun noita kissoja. Kissalinja, 150 euroa, pikanskin. Ois kyllä saanut laittaa. Ois kyllä saanut laittaa. Hyvä. Maikkeli, kiitos paljon subaamisesta. Arvostelen. Lobster Knight, oikein hyvä ilta. Tervetuloa tänne. Otettiin sitten pienet nousut. Ai vittu, siellä meni äijät päätyy. Ei päätynyt mennyt kyllä, mutta kyllä nyt. Kyllä me nyt otetaan tää mussillisen kannalta, eikö niin, rakkaat katsojat. Jes, kyllä, kyllä. Huhhuh. Täältä tullaan.